No niin, iltaa ihmiset siellä ruudun takana. Nyt Laslo tekee pienet iltavoileivät, että jaksetaan taas nukkua, että jaksaa. Jaksaa piereskellä ja näin. Saataiskohan me näitä vähän tästä. Siinä on valkosipulia. Saisiko näitä vähän pienittyä? Ei se niin tarkkaa ole. Pikkasen pieni. Tää sit laitetaan tänne päälle. Tää on hankalaahan tämä on. Tämä on hankalaa. Riittäisikö tämä määrä valkosipulia? Tällainen sopiva määrä. Pistetään vähän tosta pienemmäksi, kun tulee sitä makua. Noin. Sinne. Tänne. Valkosipuli on ihmiset terveellistä. Syökää tekin paljon valkosipulia. Ainoa vaan näissä on taas vähän kusettu ihmisiä. Nämä meinaa olla puolet aina näistä vähän pilaantuneita. En tiedä, pitäisikö nämä kynnet irrotella, ne ei pääsisi pilaantumaan niin herkästi. Täällä on näitä huonoja seassa. Homeisia tai mitä liian tautisia. Mikä se yksi tippu? No ei se näytti vaan toi kuori, että se olisi vähän homeessa. Ei se vielä ollut. Puolsipuli ainakin meni ihan hukkaa, kun oli jo pilaantunut. Tästä nyt muutama valkosipulin kynsi. On terveellistä ja hyvän makuinen. Erittäin hyvän makuinen ihmiset. Ai, katsokas. Tänne laitetaan. Saisi näitä nyt vähän tänne leviteltyä tasaisemmin tälleen. Reilusti. Noin. Siitä lisää. Ei tää nyt meinaa oikein onnistuu tää Laslon pilppuaminen. Pistetään isoina palasina, mitä se haittaa. Kunnolla noin. Vähän aristaa tuo sormi vielä tätä työskentelyä. Tämä sormi. Se pelkää puukkoa. Noin. Saataisko me tänne nyt näitä laitettua? Olisiko siinä nyt riittävästi? Mitäs te meinaatte? Reilusti, se on roska toi. On siinä nyt vähän valkosipulia. Näin! Siinä. Mitäs sitten laitatte ja siihen? Laitetaan tältä tätä. Aitoa alkuperäistä Outermannin juustoa. Se on pyöräilijälle elintärkeä luustolle tämä juusto. Noin. Pistetään siihen pohjalle vähän ensin näin. Pikkaisen. Näin. Sitten siihen laitetaan tällaista meidän sipotle silirauhetta. Tulee sitä herkullista makua. Saataisko me tänne, että ne pysyy tässä päällä. Se voi olla vaikka hankala. Pistetään tuohon keskelle tommonen pieni keko. Näin. Kunnolla. Tämä on hyvä ihmiset. No niin, on siinä nyt vähän sen.
antaa sitä makua. Sitten otamme täältä kartanon kuoreton nakki. Leikkaamme tälleen näin tästä. Saataisko tässä pysymään? Noin. Noin. Vähän pieni lautanen. Olisi tuolla isompikin. Tolkoon nyt, kun kerkisin tähän laittamaan. Toinen nakki. Terveellinen iltapala. Kevyt. Joo, ne hermesetakset loppu. Se on myrkky. Aspartaami on ihmiset myrkky. Olette siinä aivan oikeassa. Mutta kun ei Laslo sokeritautisena oikea normisokeria viittisi silleen vetää, niin sen takia tulee käytettyä sitä myrkkyä. Tässä on jo vuodesta, mitäs nyt sanois? Mitäs nyt sanois, niin 20 vuotta ainakin sitä aspartaamme paskaa tullut käytettyä enemmän ja vähemmän, että ei tähän nyt vielä ole kuoltu ainakaan siihen, että sitä vedetään edelleen. Steviahan olisi hyvää, mutta se on muistaakseni aika kallista. Ison purkin kostaa taas hermesetasta, niin riittää pitkää teensekaa. Tästä vähän juustoa reilusti. Siinä on Laslon iltaleivät. Näillä pitäisi jaksaa taas nukkua ja näin. Mikäs Laslu laittoi sen? Joko se tuli roskiin laitettua? No tulihan se saatana laitettua. Otetaan uusi pussi. Miksei se nyt haluu mennä tänne saatanan pussiin tämä juusto? On tää perkele, tää on vaikea tihmi pujottaa tää tänne. Kattokaa nyt. Ei se mene sinne. Noin. Yksi sinne meni. Näin. Joo. Sitten se laitetaan mikroalto uuniin. Minuutti ainakin. Siis tämä laitetaan. Ei se. Tämä. Nämä leivät laitamme mikroalto uuniin. Ja ruokajuomanahan käytämme ihan vaan jäävettä. Tässä on tällainen jäädytetty muki. Tuopponen. Lahden AA-autto. Tällainen. Joo, syökää tekin tällaisia herkullisia leipiä, niin pysyy se mielikin virkeänä, eikä ole paha olla, kun ei ole nälkä.
että näihin kuviin taas täältä Laslon ilta keittiöstä. Hyvää yötä kaikille!